chattiin laittaa ja muuta, niin tämmöisellä mennään. Joo, Mutta kiitos. ole hyvä. Kiitos. Olipa kiva kuulla teidän ajatuksia vähän osaamisesta ja oppimisesta. Tämä oli hyvä startti tämän meidän päivän itse teemaan. Mä olen tosiaan oppimisen psykologi Hanna Siisteen ja tänään me keskitytään erityisesti oman osaamisen tunnistamiseen. Mä ilahduin kyllä, että paljon puhuttiin oppimisesta ja tämä osaaminen ja oppiminen kulkee aina tietenkin käsi kädessä, joka itse asiassa ei ole ihan niin ilmiselvää, mitä voisi kuvitella. Mun tausta on työ- ja kuntoutuspsykologiassa, eli mä oon tehnyt ihan semmoisia perinteisiä psykologin töitä työmaailmassa. Nykyään toimin yrittäjänä, teen lähinnä koulutuksia ja sitten teen tämmöistä oppimisen psykologia-podcastia. Jos teema kiinnostaa, niin sitten sen suosittelen ottaa kuuntelua. Ja mun ensimmäinen kirja Uteliaisuuden taito, kun oppiminen on tietämistä tärkeämpää, tuli 2 vuotta sitten. Se käsittelee erityisesti osaamisen kehittämistä ja oppimisen psykologiaa. Mä laitoin, kuulkaa, eka kertaa nyt näette mun kesällä ilmestyvän uuden kirjan kannen. Se saattaa kyllä tuosta vielä hieman muuttaa, mutta nyt mä ajattelen, että nyt mä laitan sen esiin, koska ihan senkin takia, että se liittyy tähän osaamisen tunnistamiseen. Tästä oli hyvä äänestys meillä tuolla kahvilla. Ihan vaan kyselin mielipiteitä kirjan kannesta, mutta tämä ei ole vielä julkista tietoa. Että ihanaa, Sandra kommentoi heti. Mutta joka tapauksessa siis kesällä on tulossa myös oman osaamisen tunnistamiseen liittyvä uusi tietokirja. Ja siihen me tänään erityisesti nyt sitten syvennytään. Ja 3 teemaa mä toivon, että tämän tunnin jälkeen, kun me tässä mikä yhdessä vietetään, niin jollakin tavalla hahmottuu teille ehkä pikkasen paremmin kuin aiemmin. Niin on, että miksi osaamisen tunnistaminen on itse asiassa tärkeää ja myös sellaisissa tilanteissa, kun ei ole hakemassa sitä työpaikkaa. Toki tai vaihtamassa alaa tai miettimässä tämmöistä murroskohtaa omassa työelämässä. Toki niissä se niin kuin yleensä hyvin selvästikin nousee esiin se tarve osata sanallistaa sitä osaamista, mutta se on itse asiassa hirveän hyödyllistä ja tärkeää monissa muissakin tilanteissa. Sen lisäksi mä avaan ja yhdessä mietitään vähän sitä, että miksi se osaamisen tunnistaminen on aika vaikeaa. Että se ei ole ihan niin itsestään selvää, kun helposti ehkä saattaisi ajatella tai oletetaan, että ihmiset osais kertoa omasta osaamisestaan. Ja sitten toivon tietenkin, että myös tämän session jälkeen teille vähän avautuu pikkusen paremmin se, että mitä mä oikein osaan ja kuinka hyvin. Eli että pääsette käsiksi siihen omaan osaamiseen paremmin. Tällaisella agendalla vietetään seuraava tunti. Ja mä toivon, meillä olikin tuossa check-in kierrossa, tehdään tämä nyt sellaisena lyhyenä chattikyselyn, mutta tämä on hyvä jatko tuohon edelliseen Mikon check-iniin, missä pyydettiin jo teillekin tiedoksi, jotka olette tullut siinä alussa ja nähnyt sitä lämmittelykysymystä, niin miettii, että mitkä on itselle ollut sellaisia tärkeitä oppimisen hetkiä ehkä omalla uralla, niin sen verran mä kysyn vielä ja pyydän teidän aivonystyröitä nyt käyttöön, että kirjoitte chattiin, että tunnistatteko, että millaisessa tilanteessa olette viimeksi pysähtynyt pohtimaan omaa osaamista? Eli tuleeko mieleen sellaisia hetkiä, että oma osaaminen on jotenkin mietityttänyt? Niin voitte kirjoittaa chattiin vielä sen verran. Hyvä. Eveliina siellä jo vastasi ja joo, hienoa. Mielenkiintoisia vastauksia. Joo, aika nopeasti moni osasi tänne tunnistaa jonkun tilanteen, että oma osaaminen on pohdituttanut. Jos vielä mietit, niin voit ihan rauhassa vielä kirjoittaa sinne chattiin.
chattiin. Ja voit käydä sieltä vilkaisemassa myös muiden vastauksia. Mä en näitä kaikkia tässä nyt lue ääneen, mutta mielenkiintoista nähdä, että minkälaisissa hetkissä teillä on viime aikoina se osaaminen ollut mielessä. Ilahduin myös siitä, että ainakin joku vastasi niin, että myös sellaisissa tilanteissa osaaminen on ollut mielessä, kun on huomannut, että osaa jotakin. Sandra taisi vastata, että on huomannut, että osaa vastata muiden kysymyksiin, jäsenien kysymyksiin. Lähdetään sitten tähän ensimmäiseen teemaan syvemmin, eli osaamisen tunnistaminen ja hyvinvointi. Me edetään nyt tämän tunnin aikana kohti sitä, että te pääsette käsiksi siihen oman osaamisen niin kuin jaotteluun, pilkkumiseen, tunnistamiseen, mutta alkuun mä kerron, että miksi on tärkeää ja mikä sitä haastaa, ja sitten päästään sinne niihin vastauksiin. Osaamisen tunnistaminen on itse asiassa ihan keskeinen osa hyvinvointia. Ja tämä tietenkin kumpuaa tästä mun psykologiataustasta, miksi mä aloitan tällä kulmalla ja työpsykologiasta erityisesti. Että sitä ei välttämättä tule aina ajateltua, että se, että meillä on työssä sellainen vahva hallinnan tunne, joka syntyy osaamisen tunnistamisesta siitä, että hei mä osaan, mä koen, että mä pystyn tähän, mun taidot on riittävällä tasolla. Se luo hallinnan tunnetta, ja hallinnan tunne on yksi hyvinvoinnin ihan keskeistä elämän peruspilareista ihan jokaisella itse elämän osa-alueella. Tuossa on tollainen, mä oon ottanut tuohon tällaisen sitaatin, joita nyt tulee vilisemään tässä mun esityksen kuluessa, ja mä oon tehnyt paljon haastatteluja uuttakin kirjaa varten, ja tietenkin tämän aiheen parissa ollut jo pidemmän aikaa, niin ihmisiltä liittyen näihin osaamisen eri teemoihin. Eräs on vaikka sanonut, että on ihanaa, kun on sellainen turvallinen fiilis, että osaa, ja että mitä mä teen, niin on ihan riittävää, että ei koko ajan tarvitse olla pelko persissä siitä, että miten tämä menee. Ja se on sellainen meidän työhyvinvoinnin peruspilari. Siihen liittyy myös tällainen, osalle saattaa olla tuttu, hyvin tunnettu tämmöinen itseohjautuvuusteoria, joka kuvaa 3 keskeistä motivaatio- hyvinvoinnin perusasiaa. Eli sitä, että meillä on yhteenkuuluvuuden tunnetta, joka on itse asiassa aika kiinnostava asia varmasti yhteisöosaajille, että se on ihmisen perustarve. Sitten tämä kompetenssin kokemus, joka liittyy nimenomaan tähän kokemukseen, että mä osaan jotain, mä pystyn hyödyntämään sitä, mä oon riittävän hyvä. Ja sitten 3. on autonomia, se, että meillä on mahdollisuus vaikuttaa omaan elämään ja omaan tekemiseen, eikä ainoastaan meidän työarki vaikka perustu sille, että tehdään mitä ja miten muut haluaa. Eli sillä tavalla se on, niin kuin tämä osaamisen tunnistaminen on myös siellä hyvinvoinnin ihan ytimessä. Ja sen takia siihen on hyvä kiinnittää huomiota myös ihan niissä muissakin tilanteissa kuin ainoastaan siinä työhaun hetkellä. Ja tämä itse organisaatioiden kannalta aika tärkeä asia. Mielenkiintoinen yhteys tämän hyvinvoinnin ja osaamisen tunnistamisen kanssa on myös se, että yhtä lailla meidän hyvinvointi, jos me voidaan huonosti, ollaan stressaantuneita, kuormittuneita, niin se haastaa osaamisen tunnistamista. Eli työuupumuksen yksi keskeinen oire on se, että meidän ammatillinen itsetunto laskee. Me koetaan, että me ei olla niin hyviä kuin ennen, tai me ei osata tarpeeksi hyvin, epäillään jatkuvasti sitä omaa osaamista, ja ennen ehkä on saattanut olla semmoinen tasapainoisempi ammatillinen itsetunto, ja sitten jossain vaiheessa alkaa murentua. Se on hyvin tyypillinen työuupumuksen oire. Muita on myös, nyt tälleen ihan yleisesti, niin työuupumuksen oireita on myös uupumusasteinen väsymys ja kyynistyminen. Mutta uupumus voi näkyä vaan vaikka yhdellä tavalla, ja se voi olla ammatillisen itsetunnon lasku. Ja mä sanon tämän sen takia, että jos sä oot stressaantunut tai kuormittunut tai tunnistat sellaisia hetkiä arjessa, niin silloin varsinkin sit kannattaa olla tietoinen, että se vaikuttaa siihen omaan osaamisen kokemukseen. Että kannattaa vähän yrittää irrottautua niistä keloista, jotka lähtee, että mä en osaa mitään, mä oon huono ja mä en riitä. Et se voi olla silloin se uupumus, joka siellä puhuu, tai stressi, ihan vain jos ei puhuta ihan uupumuksesta. Mutta tämähän on siinä mielessä mielenkiintoinen asia, että ammatillinen itsetunto ja tämä osaamisen kokemus ei suinkaan ole mikään staattinen tila, että nyt
nyt mä oon niin kuin saavuttanut tällaisen hyvän ammatillisen itsetunnon ja osaamisen kokemuksen ja sillä porskutetaan, vaan sehän vaihtelee usein niin kuin päivästä toiseen, riippuen vähän, että mitä asioita meillä on pinnalla, tuleeko onnistumisia tai vastoinkäymisiä. Et sekin on hyvä muistaa, että se on sellainen niin kuin vaihteleva kokemus, ei niin kuin kannata huolestua tai jotenkin ajatella, että pitäisi aina tuntea jotenkin hirveän, tai edes tavoitella semmoista jatkuvaa, vahvaa osaamisen tilaa, vaan on ihan ok. Jonakin päivänä tuntee sellaista fiilistä, että osaa, ja toisena sitten taas olla epävarmempi. Vielä kolmas asia liittyen tähän hyvinvointiin, niin, joka on ihan hyvän sillä vähän tietää, kun miettii tätä yhteyttä, niin on se, että varsinkin kun puhutaan oppimisesta ja osaamista ja tästä teemasta, on se, että vaikka me halutaan kokea sitä hallinnan tunnetta ja kokea, että me osataan ja ollaan hyviä ja hyödyllisiä, että tämä mun työ sujuu, niin ihminen myös usein haluaa oppia uutta, ja se, että pystyy työssään oppimaan uutta, niin lisää valtavasti mielekkyyttä, oppimisen iloa arkeen. Et sitten jos on pelkkää sitä vahvaa hallinnan tunnetta ja osaamista, niin sitten voi alkaa kyllästyttää ja puuduttaa ja leipiintyä siihen työhön. Et se oppiminen on myös tärkeä hyvinvoinnin lähde, mutta se olisi kauhean tärkeää, että ne osaaminen ja oppiminen on sopivassa suhteessa. Et jos sitä oppimista on ihan kauheasti, että koko ajan pitää ottaa uusia haasteita vastaan, ja silloin me joudutaan olemaan siellä epävarmuusalueella, jolloin hallinnan tunne ei ole kauhean vahva, niin se on aika kuormittavaa. Mutta jos me ollaan jatkuvasti siellä osaamisen alueella, niin sitten me tylsistytään. Eli se osaamisen ja oppimisen suhde, kun löytää semmoisen sopivan balanssin, niin silloin työhyvinvoinnin kannalta on niin optimaalinen tila. Ja tietenkin sekin vähän vaihtelee elämäntilanteittain, että milloin haluaa tuttua ja turvallista ja milloin haluaa uusia haasteita. Riippuu myös siitä, että onko muussa elämässä paljon voimavaroja vieviä asioita, kuinka paljon on kaistaa sille uuden oppimiselle. Tuleeko teille ajatuksia tästä osaamisen ja hyvinvoinnin suhteesta? Voi heittää kommentteja, jos haluaa, ennen kuin siirrytään seuraavaan teemaan. Jos tulee jotain, niin voi ihan laittaa mikkiä auki ja kommentoida. Onko jotain? Mulla on oikeastaan kysymys sulle. Tuo Joo. osaaminen ja oppiminen, sen suhde. Mä olen ollut ja joudun olemaan aika paljon johtavissa tehtävissä ja mä johdan ihmisiä. Niin miten sä niin kuin tavallaan lisäät sen johtamisen niin kuin tasapainoisesti tähän osaamisen ja oppimisen suhteeseen? Tarkoitatko, voitko vielä vähän tarkentaa kysymystä, että millä tavalla, että miten niin kuin, tai kerro vähän lisää, niin mä saan varmasti kiinni, että mitä Joo, siis se, että mä yritän olla mahdollisimman hyvä ihmisjohtaja mun omalle porukalle, joka peilautuu ihan suoraan siihen, että mähän en voi osata kaikkea. Mä pyrin niin kuin ymmärtämään sen, että jos mä oon hyvä johtaja, mä kasaan ympärilleni ihmisiä, jotka on joka asiassa parempia kuin minä itse. Ja mä keskityn vaan siihen johtamiseen. Ja sitten toinen asia on se, mä käytän tätä esimerkkiä liian usein, mutta todennäköisesti yli puolet tästä porukasta on kuullut, mutta aikanaan YK-hommissa mä olin annettu johtaja tämmöiselle suomalaiselle sälliporukalle 21 tyyppiä, ja ensimmäinen kysymys, tai tämmöinen kommentti, joka mulle tavallaan johtamiseen liittyen heitettiin, oli se, että lappilainen poromies totesi mulle, joka oli henkinen johtaja siinä jengissä, totesi, että sinä et ole täällä vielä mitään. Ja sen jälkeen hän seurasi mun reaktion, että onko mä niin kuin valmis oppimaan vai yritänkö mä sössöttää jotain muuta. Eli tämä dilemma tavallaan, että johtajan pitäisi olla niin kuin hyvin oppinut ja osaava, mutta mitenkä sä niin kuin välität sen osaamisen niin, että sun omat alaiset ei koe, että perhana toi vaan besserwisseröi meidän. Joo, toi on ihan hyvä kysymys. Ja
että miten sitä osaamista voi toisaalta niin kuin jakaa, hyödyntää siinä. Eikä toi välttämättä liity edes niin kuin pelkästään välttämättä johtamiseen, vaan monesti varmaan tiimissäkin, että miten luodaan semmoinen niin kuin oppiva kulttuuri, että yhdessä opitaan eikä besservisseröidä. Tuohon on hirveän monta eri näkökulmaa. Ehkä mä niin kuin lähtisin siitä tietenkin, joka on teille varmaan aika ilmeistä, kun olette osaaja tai yhteisöosaajia, että se, niin kuin ne tietyt fasilitointitaidothan on varmaan siellä keskiössä, että miten esimerkiksi, mikä mulle nyt ekana tulee mieleen, niin miten osaa johtaa, fasilitoida ryhmää sillä tavalla niin kuin kysymysten kautta, ehkä niin kuin strukturoida sillä ajatuksella, että mitä on tärkeää pohtia, mitkä on niin kuin olennaisia kysymyksiä, mutta sitten kumminkin luottaa tai ainakin arvostaa aidosti sitten ihmisten niin kuin ajatuksia ja sitä omaa niin kuin työskentelyä, ettei anna niitä vastauksia valmiina. Mutta varmaan toikin kysymys on sillä tavalla vähän tilannekohtainen, että milloin se mentorin rooli ehkä on järkevämpi, että antaa näkökulmia, ja milloin sitten taas se fasilitaattorin rooli on järkevämpi, että yrittää saada niitä ihmisistä itsestään. Tämmöisen vähän hähmäisen vastauksen annan sulle, mutta mennäänkö eteenpäin? Nostiko käden? Ilkka taisi nostaa käden. Onko joku ajatus tähän liittyen vai oliko käsi pidempään? Joo, se liittyy oikeastaan tuohon sun kysymykseen ja näin päin pois. Mä mietin sitä, että nyt tässä tulee jotenkin sellainen olo, että mä en osaa hahmottaa, kun muuthan tuossa jo aluksi nimettiin generalistiksi ja näin päin pois, niin varmaan joudun toimimaankin, niin miten generalismi sopii tavallaan tähän, koska nyt tässä kuulostaa siltä, että sulla on täydellinen osaaja, jolla on homma hanskassa niin sitten se tasapainoilee tämän oppimisensa kanssa, mutta kun generalisti, mä en tiedä osaako joku voisi väittää, että se ei osaa mitään, mutta ainakaan täydellisesti, mutta sitten kun se osaa kuitenkin aika laajasti, niin miten se sopii tähän kuvaan? Hei, tosi hyvä kysymys. Ja kyllä generalismi sopii ihan hyvin. Me itse tullaan myöhemmin myös siihen, että miten sitä osaamista voi niin kuin vähän jakaa sen syväosaamisen ja sitten semmoisen tukiosaamisen tai käyttää nyt sanaa tukiosaamisen niin välillä ja tunnistaa niitä rooleja. Että se syvä osaaminen on kuitenkin yksi osaamisen muoto ja se ei tarkoita sitä, etteikö ihmisellä voisi olla valtavasti osaamista, mutta sen ei tarvitse olla syvää osaamista. Eli toi on hyvä pointti, että ihan yhtä lailla generalisti, vaikka olisikin monta sellaista, jos puhutaan semmoista tyypillisestä mallista, että hattu on tällaisia asioita, jotka osaa melko hyvin ja jalka on se, mikä on oma syvä osaaminen, niin kyllä oma osaamisen tunnistaminen on ihan yhtä tärkeää täällä hattuosassa kuin siellä syväosassakin. Hyvä kysymys. Toivottavasti tarjoan sinulle vastauksia vielä tämän session aikana. Joo, kiitos ja Pekka komppaa tuolta, mutta näinhän se on tässä meidän harjoituksessa yleensäkin mennyt. Joo, ja mä olen itse asiassa sitä mieltä, että usein monet, jotka ajattelee itseään generalistina, niin loppujen lopuksi osaa omaakin yllättävän paljon myös semmoista aika syvällistä osaamista. Että se voi joskus yllättää. Itse saattaa vaan sokeutua silleen, että siellähän on myös niitä syväosia. Joo. Niin, sitä luulisi. Joo, kiitos. Joo, hyvä. Oliko vielä mä kysyn, että jos on joku kommentti tähän hyvinvoinnin näkökulmaan, niin voi esittää ja sitten mennään eteenpäin. Täällä on yksi, että Joo. itse koen, että on hyvin silleen lineaarinen, kun tuolla puhuttiin siitä staattisesta, että se ei ole staattista. Ja tämä on niinku itse asiassa se ongelma tässä CV:ssä, kun nyt pitäisi niinku staattisesti kertoa se osaaminen. Ja itse kuulun kanssa tuohon generalistiporukkaan. Että toi nyt lyhyesti niin päästään eteenpäin. Mutta... Joo, kyllä. Siis toki niin kun, se sun osaaminen voi olla staattista, mutta se sun kokemus siitä ei välttämättä ole staattinen. Et ehkä mä sitä tarkoitan tuolla staattisella tilalla. Et se kokemus voi vaihdella, mutta se osaaminen sinänsä pysyy siellä taustalla ihan samana. Tavallaan tuohon liittyy, mä teen ison eron oppimiselle ja osaamiselle. Joo. Et koulussa
jaetaan oppia, Mm. mutta työelämässä oppii. Mm. Ja tietenkin osaaminen vaihtelee myös tietenkin kontekstisidonnaisesti, että jossain toisessa ympäristössä sä voit olla vahva asiantuntija ja toisessa voit olla noviisi, riippuen vähän muiden ihmisten taidoista ja osaamistasosta. Et siinä mielessä se on niin kuin kontekstisidonnaista. Mennään sitten eteenpäin. Mä pyytäisinkin teitä nyt käyttämään, sanotaan, nyt tämä tehdään tällaisella intuitiivisella, mitä ensimmäisenä tulee mieleen tyyppisesti tämä tehtävä. Jos teillä on kynä ja paperia, niin ottakaa esiin, tai sitten voitte vaikka läppärillä avata dokumentin ja miettiä muutamia sellaisia, vähän syvennytään jo tähän niin kuin oman osaamisen, että mitäs kaikkea sieltä löytyykään. Niin tehdä tämmöisen tehtävän, että mietitte muutaman, mitä nyt ensimmäisenä tulee mieleen, ei tarvitse olla mitenkään aikajärjestyksessä tai mikä olisi olennaista, vaan mitä tulee ensimmäisenä mieleen, muutama tapahtuma tai keskeinen semmoinen ajanjakso, ja että mitä osaamista niistä on kertynyt, niin ihan sillä tavalla tässä hetkessä, mitä tulee mieleen, käytetään tähän muutama minuutti, heitän tällaisen haasteen teille. Väliheittona tähän, että mulla ainakin niin täällä selvästi nousee heti ekana mieleen semmoisia tapahtumia ja ajanjaksoja, missä on niin kuin heittäytynyt johonkin totaalisen tuntemattomaan ja uuden niin kuin eteen, että semmoisia rupeaa pulpahtaa tuonne mieleen, että missä on niin kuin ollut aika äärirajoilla käyty, että niin en mä osaa yhtään, mutta pakko vaan osata tai jotenkin pärjätä, niin semmoisia tulee aika helposti mieleen, mutta varmaan niitä muitakin, mutta ne on niin kuin helpoimmin tunnistettavat. Joo, kyllä. Ja niissä se oppimiskäyrä on usein aika korkea. Niin niissä huomaa, että on uusia haasteita, mihin saa vastata. Joo, käytetään tähän vielä hetki aikaa, että saatte vähän tätä asiaa heräteltyä. No niin. Tälle tehtävälle voisi antaa vähän enemmänkin aikaa, mutta mennään eteenpäin. Tehdään hei sellaisena käsiäänestyksenä tänään, että laittakaa chattiin peukku ylöspäin tai peukku alaspäin tai joku vastaava kommentti, että oliko helppo vai vaikea tämä. Jos oli helppo keksiä ajanjaksoa ja niistä syntyneestä osaamista, vai oliko vaikea, niin laittakaa tälle ensivaikutelmat.
Siellä tuli sekä ylös että alas peukkuja. Kiva, että saitte kiinni sellaisia tapahtumia, ajanjaksoja ja osaamisia. Ja olette varmaan niitä, kuten aiemmin oli puhetta, niin on tullut sitä arjessa välillä mietittyä. Mä olen laittanut tähän muutaman sellaisen keskeisen, tai muutaman kommentin, mitkä liittyy siihen, että jos se osaamisen tunnistaminen ei ole helppoa, tai sinne ei tule kuin ne tietyt asiat, että jotenkin tuntuu, että se tyssää johonkin ilmeisen niin kuin jälkeen, että sitten sitä on vaikea syventää. Osaamisen tunnistamista usein haastaa se, että on vaikea nähdä, että mikä on sellaista, mitä kaikki muut ei osaisi, tai että sitä on vaikeampi mitata kuin vaikka opinnoissa, suoritusmerkinnät tai joku sellainen selkeä sertifikaatti, niin se omassa työssä kehittyminen on usein sillä tavalla niin kuin epämääräisempää. Ja plus sitten tällainen sosiaalinen vertailu haastaa, että voinko mä laittaa tätä nyt osaamiseksi, kehtaanko laittaa, on kumminkin mua parempia ihmisiä. Niin me pysähdytään seuraavaksi niihin haasteisiin, että miksi se on vaikeaa se oman osaamisen tunnistaminen. Mikä erityisesti haastaa sitä, että me ei välttämättä tarpeeksi monipuolisesti nähdä sitä omaa osaamista tai sitten ei ehkä uskalleta myöntää sitä edes itselle, että kyllä tämä on minun osaamista. Kuten sanoin, niin osaamisen ali- ja yliarviointi on sellainen, tai semmoinen sosiaalisen vertailun haaste on aika tyypillinen. Myös se omalle kehittymiselle sokeutuminen on yksi keskeinen haaste. Ja sitten myös tämmöinen vahvistusharha, joka on saattanut muissa yhteyksissä tulla jollekin esiin, tyypillinen kognitiivinen vinooma. Osaamisen aliarviointiin liittyy erityisesti sellaiset tekijät kuin tällaisen sosiaalinen vertailu ylöspäin. Herkästi. Siihen liittyy myös vertailu alaspäin, että silloin kun me mietitään omaa osaamista suhteessa vaikka harjoittelijaan tai vaikka perehdytettävään, niin silloin saattaa huomata, että hei, mullahan onkin osaamista, kun vertailukohta on siihen suuntaan. Mutta arjessa sitten usein se vertailu on kumminkin ylöspäin luonnostaan. Tietenkin ihmisten välillä on yksilöllistä vaihtelua tässä, mutta että me verrataan itseämme meitä osaavampiin. Ja se voi haastaa sitten sen oman osaamisen niin kuin ehkä arvostamista. Lisäksi, jos on erittäin itsekriittinen, niin myös silloin sen osaamisen arvostaminen, tunnistaminen, tunnustaminen voi olla haastavaa. Ja erityisesti sitten liiallinen itsekriittisyys liittyy myös tällaiseen huijarisyndroomaan, joka on sitten ihan omanlaisensa. Se ei varsinaisesti ole mikään syndrooma, vaan tämmöinen tietty ajattelumalli, joka liittyy siihen, että me ajatellaan, että mä vähän niin kuin olen jotenkin huijannut itseni tähän vaikka työtehtävään, ja silloin saattaa olla aika vahva pelko vaikka siitä, että paljastuu. Että entä jos noin muut huomaa, että mä en olekaan niin hyvä, kun täällä ajatellaan. Ja se on aika tuttu kokemus myös osaamisesta, omasta osaamisesta ja sen aliarvioinnista. Että pelkää paljastuvansa. Se aliarviointi tuntuu olevan aika yleistä. Mutta toisaalta myös me aika ajoin meistä jokainen niin ajautuu myös yliarvioimaan sitä omaa osaamista. Tähän liittyy tämmöinen Dunning-Kruger-vinooma, suomeksi ylivertaisuusvinooma, joka näkyy esimerkiksi arjessa siinä, että saattaa vaikka ajatua sellaisiin keskusteluihin, jossa on hirveän vahva mielipide ja huomaa paasaavansa kauhean voimakkaasti jostain asiasta, kunnes sen keskustelun myötä tajuaa, että nyt mä oon aika syvillä vesissä ja noi muut esittää sellaisia kysymyksiä ja näkemyksiä, että jotka tavallaan vesittää omat mielipiteet ja tajuaa, että nyt mä taisin vähän yliarvioida mun osaamisen. Korona-aikaan näkyy aika paljon sitä, että ihmiset koki, että minulla on osaamista vaikka tilastotieteestä, niin sitten osaan tulkita tätä yleistä tilannetta tai on joku biologian osaaminen, mutta sitten tulee yleistettyä sitä myös
tällaiseen kokonaiskuvaan. Ja ylivertaisuusvinooma liittyy yleensä siihen, että saa vähäisesti palautetta. Palaute yleensä palauttaa meidät maan pinnalle. Ja sitten, että meillä on niin kuin sen verran vähän tietoa, että me ei osata arvioida, että mitä me ei vielä tiedetä. Eli tämä on se meidän niin kuin yliarvioinnin kompastuskohta. Myös muisti on sellainen, että se haastaa sekä oikeastaan aliarviointiin tai yliarviointiin. Sitten semmoinen keskeinen tekijä tämän yli- ja aliarvioinnin niin kuin haasteen lisäksi niin on myös se omalle kehittymiselle sokeutuminen. Eli kun meidän iso osa meidän osaamisesta on sellaista hiljaista tietoa, mitä on tosi vaikea sanallistaa. Tuo hiljaisen tiedon sen klassinen määritelmä on se, että me tiedetään aina tosi paljon enemmän kuin me osataan kuvata. Eli tuossa on tuommoisia arkisia esimerkkejä. Että esimerkiksi me ei osata kuvata sitä, että millä perusteella me tunnistetaan eri ihmisten kasvot. Mehän tunnistetaan valtava määrä ihmisiä, mutta me ei osata kertoa sitä meidän prosessia. Tai pyörällä ajamista on hyvin vaikea kuvata niin kuin sanallisesti. Taikinan tuntuma on myös klassinen esimerkki tästä, että milloin on sopiva sitko siinä pullataikinassa, niin sitä on vaikea kuvata, mutta sä tunnet sen. Ja samoin siinä meidän omassa asiantuntijuudessa se rakentuu niin, että se alkaa tulla sillä tavalla selkäytimeen semmoiseksi niin kuin automaattiseksi ajattelumalleiksi ja toimintatavoiksi. Ja niitä on tosi vaikea eritellä niin kuin sanallisesti, miltei mahdotonta. Eli se on hyvä ymmärtää, että vaikka sä et osaisi sanallistaa sitä, mitä sä osaat, tai miten sä vaikka teet sitä sun työtä, kertoa sitä muille, niin se ei tarkoita sitä, etteikö sulla olisi sitä osaamista. Eli tämä hiljainen tieto on niin kuin hyvin keskeinen haaste tässä osaamisen sanottamisessa. Ja siihen liittyy myös tämmöinen retrospektiivinen vääristymä, eli että me ei tunnisteta sitä, mitä me ei ennen vielä tiedetty. Niistä asioista tulee niin vahvasti meille itsestäänselvyyksiä, että me ei muisteta enää, että tätäkään asiaa mä en ennen osannut, tai tässä asiassa mun piti pyytää apua, varsinkin siinä oman työtehtävän alkuvaiheessa. Joo, mä luen näitä näitä ihmisten kommentteja, te voitte katsoa niitä tuossa, mutta ne on ihan semmoisia tuttuja, just vaikka koulutuspyynnöt, niin alkuun saattaa ihmisille tulla, että mitäs mä tästä osaisin sanoa, että olen tätä tehnyt, mutta en mä varmaan tästä osaa mitään kouluttaa, että en pysty, mutta sitten kun vähän kaivelee, niin alkaa huomata, että kyllä sitä osaamista löytyy. Sitten mä annan teille tehtävän. Katsokaa tuota pariskuntaa, joka on tuossa kuvassa, niin 15 sekunnin ajan. Eli tehtävä on, että katso pariskuntaa 15 sekunnin ajan. No niin. Sitten mä kysyn teille, voitte vastata vaikka chattiin. Kuka muistaa, mä myönnän, tämä on vähän ilkeä tehtävä, koska mä kysyn teiltä nyt muita asioita kuin pariskunnasta, mutta kuka muistaa, että mitä jääkaapin päällä oli? Jos satut muistaa, niin laita chattiin. Tai jos muistat, että mitä kasviksia oli pöydällä, niin voit laittaa. Tai kuinka monta viinilasia oli hyllyssä. Joo, Hanna ainakin muisti jotain ja Silja. Jos et halua kurkata chatista vielä muita vastauksia, niin voit itse vielä muistella, että mitä oli jääkaapin päällä, mitä kasviksia ja monta viinilasia. Joo, ja Jarkko antaa palautetta, että fokusoin pariskuntaan tehtävän mukaisesti. Ja sä oot ihan oikeassa, tää on vähän silleen ilkeä nyt kysyä jotain muuta kuin pariskuntaan liittyen, mutta no worries, mä kerron kohta, että mikä tämän tehtävän pointti on. Näkyykö siellä jääkaappi, sanoo Kati. Juuri näin. No niin, katsotaan sitten kuvaa vielä uudestaan, niin pääsen tästä pälkähästä. Aika hyvin joku muisti, että 2 viinilasia, koska... Joo, hyvä. Hyvä, kiitos Pekka ja Arto vielä vastaa. Viinilasit on usein vaikeimmat, kun ne on tuolla kulmassa. Joona Santa.
oli lähtenyt mielikuvitusloukkaamaan pariskunnan historiasta. Eli kasvikset löytyy siitä, viinilasit oli 2 ja näkyykö jääkaappi? Joo, siellä se näkyy tuossa kuvassa, eli tuommoiset vihreät astiat. No minkä takia näin tämmöinen harhaanjohtava tehtävä? Tämä liittyy siihen, että meillä ihmisillä on hyvin niin kuin kapea se informaatiomäärä, mitä meidän ympäristöstä poimitaan. Eli me saadaan jatkuvasti, tai meillä on tarjolla jatkuvasti informaatiota ympäristöstä, mutta me fokusoidaan sitä meidän huomiota niihin asioihin, mitkä me koetaan semmoiseksi olennaiseksi. Ja usein me koetaan olennaiseksi ne asiat, mitkä me ollaan koettu aiemminkin hyödylliseksi meidän kannalta fokusoitua. Ja tämä on siinä mielessä ihmisen niin kuin semmoisen jouhevan toiminnan niin ihan ytimessä. Että mehän kuormituttaisiin heti, jos me analysoitaisiin kaikki asiat, kaikki ärsykkeet, mitä me kohdataan. Että meidän on tärkeäkin osata sitä jollakin tavalla suodattaa. Mutta haaste osaamisen tunnistamiselle sit liittyy siihen, että meidän aivot urautuu nopeasti ja ne oppii havainnoimaan niitä tiettyjä asioita ja poimimaan sellaisia informaation hippusia, jotka sopii siihen meidän nykyiseen ajattelumaailmaan. Eli jos me nähdään itsemme tietynlaisena osaajana, että tämä on minun vahvuus, tämä on minun heikkous, tällainen minä olen, tällainen jopa vähän ehkä ei ihan siihen osaamisen ytimessä, mutta liittyy siihen osaamisen kokemukseen, niin myös se, että mikä mua kiinnostaa, mikä mulle sopii, eli tällaisia motivaatiopersoonallisuustekijöitä, mutta ihan myös sitä, että mitä mä osaan, mitä en osaa. Eli me helposti esimerkiksi palautteesta napataan ne asiat, mistä me ollaan samaa mieltä, jotka vahvistaa sitä meidän nykyistä ajattelua, sekä toki siinä niin kuin kriittisessä, mutta myönteisessä palautteessa. Me hirveän helposti ohitetaan sellainen palaute, joka ei sovi meidän nykyiseen ajattelutapaan. Ja esimerkiksi kehut helposti sen takia ohitetaan, jos se kokemus on erilainen. Tai sitten jos me onnistutaan jossain, niin voi olla, että me selitetään se ulkoisilla tekijöillä, eikä osata ajatella, että se liittyy omaan osaamiseen. Eli se vahvistusharha sillä tavalla niin kuin saa meidän ajattelun vinoutumaan tietyn tyyppiseksi. Ja tämän takia on hyvä niin kuin huomata se, että vaikka reflektio on hirveän tärkeä oman osaamisen tunnistamisen keino, että me itse mietitään sitä omaa osaamista, mietitään, että mitä me ollaan tehty ja mitä osaamista siitä on syntynyt, niin se on kumminkin hyvin rajallinen se meidän oma kapasiteetti ja mahdollisuudet tunnistaa itse sitä omaa osaamista. Ja tämän takia, ootapas nyt mä vähän tässä hyppäsin, joo, sen takia meidän onkin tärkeää vähän kurottautua siinä omassa osaamisessa vähän myös itsestä ulospäin. Tietenkin edelleen suosittelen, että se reflektio on se keskeinen keino ja mä kohta pysähdytään tuon niin kuin pilkkomisen ja riittävän hyvän osaamisen pariin. Ja sen lisäksi mietitään, että mikä on se tapa hakea palautetta ja saada uudenlaista näkökulmaa siihen omaan osaamiseen. Mutta nyt me tehdään nopea semmoinen ihan mielenkiintoista tämmöinen menti, että nähdään vähän, mitä te ajattelette näistä mun äsken sanomista teemoista. Eli mä pyydän teitä, että menette www.menti.com ja tommosen koodin laitatte sinne, mitä ajatuksia herättää. Ja se on aina kiinnostavaa nähdä tässä porukassa, että miten te koette nämä oman osaamisen tunnistamisen haasteet. Eli www.menti.com ja siinä on koodi. Nyt mä laittaisi tuosta, mä laitan sen nopsaan tuohon chattiin. 4508, koska mä laitan nyt tämän Menti kohta näkyy. 7760. Yes. Chatista löytyy, jos et ehtinyt vielä ottamaan tuosta. Sillä aikaa, kun ihmiset availee selaimia ja niin edelleen, niin mä äsken vahvistusharhaa, niin
mä rupesin miettimään niin päin, että se on aina, kun joku asia kun on niin kuin omalla työlistalla, niin yhtäkkiä huomaa just, että melkein jokainen uutinen liittyy siihen. Sieltä löydetään aina sen kulman, että hei, tämäkinhän muuten itse asiassa liittyy, kun vähän kaivaa niin tuohon samaan ilmiöön. Että se on jännä, miten sitä niin kuin aivot, kun ne työstää jotain, niin yhtäkkiä kaikki niin kuin peihin kasaamaan siihen samaan. Ja sehän on hirveän viisasta siis sillä tavalla, että sehän on niin kuin ovela mekanismi myös aivoille, että se... Ne auttaa niin kuin oppimaan aika paljon. Kyllä. Katsotaan. Toimiiko menti? Oletteko saanut laitettua? Joo, toimii. Toimii joku laite. Nyt näkyy, sanoo Silja. No niin. Ja kato vaan, kesti hetken. Joo, tässä on siis tämä tehtävä on tässä mentissä sellainen, että arvioit tällaisia väittämiä, että täysin samaa mieltä tai täysin eri mieltä. Eli vähän pohtia sitä omaa tilannetta, että miten kokee nämä osaamisen tunnistamisen haasteet. Hei, mä joudun valitettavasti siirtymään kohta seuraavaan, mutta mulla oli oikeastaan kysymys tuossa, mitä mä pidin kättä ylhäällä varmaan niin vartin ja näin päin pois. Mä mitä hätä. Niin kysymys liittyy oikeastaan siihen, että onko sitä osaamista olemassakaan, jos et sä pysty viestimään sitä? Tavallaan, koska jos se jää, voihan mulla olla, tiedätkö, vaikka kuin hieno juttu pöytälaatikossa ja ihan mahtava kuvio, ja jos mä pystyn viestimään, niin onko sitä olemassa? Niin, no se tietenkin vähän riippuu siitä, että mitä ajatellaan sen osaamisen luonteesta. Että tietenkin se, että on osaamista olemassa, vaikka sitä ei pystyisi aina jakaa. Että kyllähän sä käytät siinä arjessa, siinä sun arkisessa ongelmanratkaisussa sitä osaamista jatkuvasti. Että sulla on tiettyjä toimintamalleja, ajattelumalleja, jotka on sitä osaamista. Eli sä hyödynnät sitä siinä sun arkisessa ongelmanratkaisussa, ihmissuhteissa, siinä sun niin kuin tavallaan ydintehtävästä ja työskentelyssä. Mutta tietenkin se on hirveän harmillista, jos se osaaminen jää niin kuin jakamatta, sanallistamatta. Sitten voi olla, että sitä pystyttäisiin hyödyntämään ihan eri tavalla, kun sen pystyisi sanallistamaan. Eli kyllä sitä sillä tavalla on olemassa. Se voi näkyä siinä organisaation tuloksessa vaikka hyvin merkittävällä tavalla, vaikka sä et itse sitä osaisi sillä tavalla niin kuin jäsentää tai reflektoida. Joo, ehkä noinkin, mutta mä jotenkin koen sen, että ainakin yksi hyvin tärkeä osa koko problematiikkaa on se, että sitä jotenkin pystyy sanottamaan ja jakamaan, koska muuten se ainakin se jää ehkä huomaamatta ja sitten ihmettelee, että on ollut samassa tehtävässä 10 vuotta ja miksi sitä on edennyt. Niin siis se on hirveän sääli. Mä oon siinä mielessä ihan samaa mieltä sun kanssa, että se olisi hirveän hyödyllistä, että sitä opitaan sanallistaa. Plus sitten kun miettii, että mitä haluaa oppia ja kehittyä ja koko sitä niin kuin osaamisen kehittymisen prosessia. Sori, mä joudun skippaamaan, mutta hei, hyvä setti tähän mennessä. Ei muuta kuin niin palataan aiheeseen. No niin, palataan. Ja mäpä laitan täältä nyt tämän mentin, se ei taida vielä tuolla ollakaan, niin laitetaan se vielä jakoon. Eli miten te olette kokenut? Osaamisen tunnistaminen on minulle helppoa. Keskiarvo menee tuolla, siinä on jonkun verran hajontaa. Koen, että hallitsen työni riittävän hyvin. Tämä on ilahduttavaa. Eli kohtalaisen hyvä on kokemus siitä. Ja olen hyvin itsekriittinen. Siinä on paljon hajontaa kanssa. Joo. Ja pelkään, että muut huomaavat. Toi liittyy siihen huijarisyndroomaan yhtenä sellaisena osa-alueena tai huijariajatuksiin. Itsekriittisyyteen myös. Ja kiva kuulla, että on helppo, osan ainakin on helppo huomata, kuinka on kehittynyt työssä. Että sille ei ole sillä tavalla sokeutunut ja että on kokemusta siihen, että on realistinen kuva. Joo, hajontaa löytyy ja sitten tietenkin vastaus usein näihin liittyy myös, riippuu myös, että minkä osaamisalueesta puhutaan, että osaamista on niin hyvin monenlaista, niin että miten näihin kysymyksiin vastaa. Joo, hyvä. Sitten me mennään eteenpäin ja näihin osaamisen keinoihin. Eli sieltä laitetaan vielä jakoon, että mitkä on ne keinot sitten
ja sitä omaa osaamista pilkkaa, tunnistaa vielä paremmin. No palautehan on se hyvin keskeinen keino, että miten siitä omasta niin kuin, osaamista voi saada uusia näkökulmia. Saattaa teille tuttu tämmöinen Johari-ikkuna, hyvin tämmöinen klassinen palautteeseen liittyvä malli. Eli idea on se, että sen avulla me voitaisiin oppia toki tunnistamaan, että mitä itse ajattelen itsestäni, mutta myös, että mitä muut minusta ajattelee. Eli löydettäisiin se sokea piste, että jota sä et itse tunne, mutta muut näkee sen sussa selvästikin. Ja tietenkin on myös olemassa se alue, jota sinä et tunnista, mutta muutkaan ei tunnista. Eli se, että on vielä siinä mielessä löytymättä. Mutta toikin on jo hyvin herkullinen kohta lähteä tunnistamaan, että mitäs asioita mä itse en huomaa itsestäni. Ja tämä auttaa myös meitä kiertää niitä yksilöllisiä tiedonkäsittelyrajoituksia. Ja tämä palautteen hakeminen on tietenkin niin kuin valtavan iso teema, ja tähän löytyy paljon erilaista materiaalia ja vinkkejä, että kuinka sitä kannattaa hakea. Mutta olennaista varmasti on se, että miettii, että ketä lähestyy, kellä on sillä tavalla relevanttia palautetta, keneltä on relevanttia pyytää, ja muistaa myös se, mistä näkökulmasta tämä palautteen antaja tarkastelee sun osaamista. Et osaa sillä tavalla myös suhteuttaa sen hänen vinoutuneen ajattelunsa, koska me jokainen ollaan omalla tavalla niin kuin omien näkökulmiemme niin kuin vankeja. Tuossa on muutama sellainen apukysymys, että jos nyt innostuu, että tekisipä mieli vähän kysyä palautetta omasta osaamisesta, niin siitä voi vaikka poimia muutaman kysymyksen. Mistä voi lähteä liikkeelle. Ne voi olla aika kiinnostavia. Esimerkiksi tuo kysymys, että jos en tekisi tätä työtä, niin millaisessa työssä näkisit minut, niin voi avata ihan mielenkiintoisia uusia näkökulmia omaan osaamiseen, että mitkä ne omat vahvuudet toisen näkökulmasta on. Sitten jos mietitään sitä omaa osaamista, tätä voi hyödyntää myös tuossa palautteen pyytämisessä, mutta jos haluaa sillä tavalla syventää sitä näkemystä siitä omasta osaamista, niin on hyvä muistaa, että osaaminen on paljon muutakin kuin sitä substanssia ja ammatillista osaamista. Se vähän vaihtelee, kun puhutaan osaamisesta, niin kelle tulee ensimmäisenä mieleen substanssi. Eli sellaiset, mitkä liittyy omaan koulutukseen, työtaustaan, hyvin sellainen niin kuin, siihen työn sisältöön, ydintehtävään liittyvät asiat. Ja kelle sitten tulee mieleen enemmän tämmöiset metataidot ja yleiset työelämätaidot, että vaikka vuorovaikutustaidot ja projektihallinta. Että se vähän vaihtelee, mikä on ne metataidot vai substanssi, joka ensimmäisenä nousee mieleen. Tietenkin tämä on niin kuin haastava jaotelma, koska voin kuvitella, että teille monelle yhteisosaajalle niin nimenomaan nuo metataidot on myös osaltaan sitä keskeistä ydintehtävää substanssia. Että kuinka vaikka fasilitointitaidot on hyvä esimerkki niistä. Eli näin ei kannata sillä tavalla niin kuin, suhtautua orjallisesti näihin jaotelmiin. Saako pienen kommentin? Joo. Tuossa huomasin semmoisen, miksi sulla on ollut vaikea hahmottaa tätä ongelmanratkaisua, koska se on sulla tuolla metataidoissa, mulla se on tuolla substanssissa. Joo. Tämä on niin kuin vaikea selittää, koska ihmisiltä kysytään se substanssina. Ehkä niin kuin, voi sillä tavalla niin kuin yrittää ratkaista, että miettii, että miten ne, ja siis erittäin hyvä pointti, ja että minkä tyyppisiä ongelmia sä oot ratkaissut, että ne liittyy usein siihen, mistä sulla on niin kuin, mistä aihepiiristä sulla on sitä osaamista kertynyt, että oliko sulla siellä automotiivella tausta, muistanko mä oikein? Joo, tässä tulee semmoinen ongelma, että se on itse asiassa ongelma minulle se automotiivi, koska se antaa juurikin väärän kuvan siitä, mutta se on pohja tälle minun osaamiselle. Kyllä, ja sen takia se on hyvä erotella, että sä oot tarvinnut sitä ongelmanratkaisutaitoa, että sä oot pystynyt hyödyntämään sitä substanssia siellä automotiivilla, mutta että se ongelmanratkaisu on hyvin keskeinen tämmöinen siirrettävä taito, eli että sitä pystyy niin kuin hyödyntämään erilaisissa konteksteissa, vaikka se substanssi muuttuukin.
Et siinä mielessä nämä niin kuin metataidot on ihan todella olennaisia ja kyllä niitä monessa niin kuin rekryssä usein arvostetaan. Se vähän vaihtelee, että onko se substanssi, se, että sulla pitää olla vaikka siitä toimialasta vahva niin kuin näkemys tai jostain tuotteesta tai siitä asiatiedosta. Joo, tässä, jos äkkiä käy läpi, niin juuri toi, että se tulee substanssina esimerkiksi niin automotive, medical ja militaripuolella niin työtehtävänä. Mutta sitten niin kuin se, mitä mä tällä hetkellä teen, vien ihmisiä niin kuin innovaatioon, joka on tuntematon tulevaisuus. Ja käytän siellä sitä ongelmanratkaisua, niin tämä on hieman hankala CV:ssä. Joo, ja mä mietin, että mikäköhän tuossa niin kuin, että miten sitä pilkkoisi sitä ongelmanratkaisutaitoa vielä niin kuin osiin, että tunnistaisi, että mistä asioista se niin kuin koostuu, että sitä saisi jotenkin vielä sanotettua silleen monipuolisemmin ja nähdä ehkä niitä yhtymäkohtia. Sellainen ajatus mulle tulee tässä hetkessä mieleen. Ja sitten toki monissa näissä, nimenomaan tässä pilkkomisessa on se ajatus, että kun tulee mieleen niitä substanssiosaamisia, metataitoja ja muita, niin että malttaisi vielä pilkkoa niitä pienempiin osa-alueisiin. Että sieltä löytyy usein hirveän paljon niitä alataitoja, mitä ei ehkä ole osannut niin kuin alun perin sillä tavalla sanottaa. Että niin kuin pienemmiksi ja pienemmiksi pilkkoa ja jäsentää, niin se auttaa sitä kokonaisuutta hahmottamaan. Sen lisäksi, että meillä on näitä substanssiosaamista ja metataitoja, niin on myös hyvä niin kuin tunnistaa tällainen osaamisen muoto kuin kontekstuaaliset taidot. Eli se, että me osataan toimia tietyssä toimintaympäristössä. Tiedetään, täällä oli paljon CT-väkeä tai useampi, niin te vaikka tiedätte, että miten tämä organisaatio toimii, miten Mikkoa kannattaa lähestyä, että saa asiat niin kuin etenemään, tai miten tässä organisaatiossa kannattaa toimia tai tässä toimintaympäristössä. Eli että me saadaan sellaista kontekstuaalista osaamista, joka auttaa meitä hyödyntämään sitä meidän muuta osaamista järkevällä tavalla. Ja se on hirveän arvokas taito. Ja yhtä lailla vaikka lääkäri osaa tietää, että miten pienessä maalaispitäjässä kannattaa asioita niin kuin asiakasta hoitaa ja mikä se muu palveluverkosto siellä on verrattuna isossa sairaalassa. Eli se kontekstuaalinen taito on hyvin keskeinen. Sen lisäksi myös motivaatio ja persoonallisuus on hyvin. Meillä aika on todella kortilla, mutta mä heitän tuohon nopeasti semmoisen tuohon kontekstuaaliseen, että siis me joskus kauan sitten ollaan niin kuin yrittäjäporukalla pohdittu just semmoista, että mentäisikin niin kuin vaikka muutamaksi päiväksi vaihtoon jonnekin niin kuin toisen yritykseen ihan toiselle toimialalle, jotta siellä pystyisikin niin kuin itse testaamaan, että tavallaan minkälainen, vähän niin kuin oppii siitä nimenomaan toimintaympäristöstä ja kokeilee niitä vaikka omia metataitoja niin kuin ihan toisessa ympäristössä. Ja ehkä silleen auttaisi niin kuin huomaamaan niitä. Joo, ja tähän liittyy myös se, että usein me ajatellaan, että se, että rekrytään ulkopuolelta joku uusi osaaja, niin siinä menee aika pitkään ennen kuin se pääsee siihen toimintaympäristöön mukaan, tiimiin mukaan, ennen kuin se osaaminen varsinaisesti saadaan niin kuin käyttöön. Että se ei ole sillä tavalla, se on hyvin kontekstisidonnaista tämä meidän oppiminen. Sitten viimeinen asia, ja kello on puoli, mutta tämän minä sanon vielä teille. Eli se on hyvä myös muistaa, jos niitä osaamisia saa sinne jäsenneltyä, pilkottua pienempiin osiin, saatua sitä palautetta pyydettyä, niin miettiä vielä, että tosiaan se ydinosaaminen, se keskeinen asia, minkä parissa on vaikka pitkän aikaa tehnyt töitä ja mihin se ongelmanratkaisu on keskittynyt tai mikä tuntuu, että on siellä oma osaamisen ytimessä, niin se ei ole kumminkaan ainut olennainen osaaminen. Et itse asiassa useimmiten kaikista tärkein osa-alue on se, että meillä on aika paljon tuollaista, mä oon kehittänyt tämmöisen liikennevalomalli, että meillä on tällaista keltaista osaamista. Osataan riittävän hyvin, ei välttämättä syvällisesti, mutta että pystytään hyödyntämään monenlaisia erilaisia taitoja siinä arjessa. Vaikka osataan käyttää Teamsia tarpeeksi hyvin no teillä on varmaan valtavasti teidän arjessa sellaisia asioita, että
kuinka paljon kahvia keitetään vaikka aamiaistilaisuuteen tai semmoisia, että ei nyt ole ydin tässä se kahviosaaminen, mutta riittävän hyvä niin osaaminen on niin kuin hyvin keskeinen. Eli mun viesti on tässä se, että olisi hyvä niin kuin oppia arvostamaan tällaista riittävän hyvää osaamista. Sen lisäksi, että sulla on ehkä joku semmoinen keskeinen ydinosaaminen. Ja sitten me ollaan enää ihan pienessä yhteenvedossa. Eli se, että miksi osaaminen on tärkeää, no se liittyy siihen hyvinvointiin, ammatillista itsetuntoa tukee, miksi se on vaikeaa, jotain yliarvioinnin haasteet, vähän kampittaa sitä, omalla kehittymiselle voi olla sokeutunut, koska se voi olla sellaista hiljaista tietoa, se osaaminen, ja sitten vahvistusharha voi vaikuttaa siihen myös. Ja palautteen pyytäminen, osaamisen pilkkominen ja riittävän hyvän osaamisen arvostaminen on yhdenlaisia keinoja myös siihen oman osaamisen tunnistamiseen. Ja nyt pahoittelen, että 2 minuuttia ollaan yliajalla. Ei haittaa. Meillä on vähän tämmöinen, niin mä huomaan, että se virhehän tapahtui minulla tässä alussa. En ollut riittävän hyvää siinä, että se meni vähän pitkäksi check-in ja muuta. Mutta siis mä sain ainakin mulla täällä valtavasti muistiinpanoja. Mehän sovittiin tuossa, mä en tiedä sanottiinko me ääneen sitä, mutta että jälkilöylyt ja jälkikeskustelut, niin jatketaan siellä meidän linkkariryhmässä, eikö niin? Sinne ainakin mä lupaan nyt laittaa, mulla on 3 pointtia, että kuinka hyödyntää tässä kuultua, niin itse asiassa siihen, että miten yhteisöä voi käyttää hyväksi yksilön oppimisessa. Mä lupaan semmoiset 3 omaa havaintoa kirjoittaa sinne linkkariryhmään. Tämmöisen cliffhangerin jätin teille, niin katsotaan monenko mennessä mä olisin sinne kirjoittanut. Hei, kiitos Hanna ihan älyttömästi. Tämä oli todella mun mielestä mielenkiintoinen. Se oli niin kuin paljon semmoisia juttuja, mihin mä muistan matkan varrella ollaan niin kuin aina välillä vähän sivuttu, mutta sulla on selvästi niin kuin aika paljon syvempää ymmärrystä ja tietoa tästä yksilön osaamisen tunnistamista ja oppimisesta, niin tämä oli tosi kiva. Ja. Onko jotkut rohkaisevat viimeiset sanat? Kati, Silja, joku? Mä tiedän, mä oon ainakin niin fiiliksissä ja silleen anteeksi, mä huudan päälle. jauhot suussa. Huutele vaan Aku sieltä. Ei kun sano vaan. Mä just sanoin, että mulla on vaan niin jauhot suussa, että nyt ei irtoa sellaista, täytyy vähän prosessoida enemmän. No niin. Hanna kirjaa. Mulle missä ei sinällään ole mitään viimeisiä sanoja, mutta voisin kysyä, että mitä niin kuin jatkossa on tarjolla ja onko teillä jo tietoa siitä varsinaisesta koulutuksesta? Että mitä Ihan kohta on. Mä en vielä uskaltanut tähän sitä julkaista, mutta siis se on meille kyllä alkamassa keväällä ja niin saat aivan tietoa. Kiitos paljon. Hyvä. Hei, tämä varmaan oli tämä tässä, jatketaan linkkariryhmässä ja tosiaan kiitoksia ja palaamme taas kevään mittaan näihin merkkeihin. Kiitos teille. Kiitos. Kiitos kaikille. Moikka. Kiitos, moi moi.